olisiko hitaat, tai eivät ainakaan liian nopeat. Terävä peliä Kristo, nuorelta Kristo Popovilta. Siis hän on ainoastaan 18-vuotias ja itse asiassa viime vuodelta Euroopan juniorimestari. Joo, eikö ollut täällä Suomessa? Joo, pelattiin Lahdessa tai tuolla... Siinä oli tuolla se urheilupaikka siinä Lahdessa. Niin kyllä. Muistan nimeä. Oli... Pajulahden urheilupiste. Pajulahti, totta. Samoissa kisoissahan Suomelle tuli myös pari. Italia. Ennakkoluulotonta hyökkäyspeliä Kristo Popovilta. Kyllä. Ei lähde kumartelemaan, vaikka vastassa on sulkapallon kenties valvo. Selkeä ennakkosuosikki uusimaan mestaruutensa. Tanskahan on voittanut, tai jo voittanut suurimman osan kaikista näistä sekajoukkueiden EM-mestaruuksista ja myös miesten. Ottanut aika isoja askeleita eteenpäin miesten ja naisten joukkuekisoissa, voittanut muutaman mitalin, mutta näissä sekajoukkueiden EM-kisoissa on tosiaankin ensimmäistä kertaa neljän joukossa. Hieno isku suoraan lähelle linjaa. Lähellä linjaa ne pitää olla, jos ne haluaa jättää. Et aksessa ei niitä saa. Kyllä siinä näkee, kuin se rystynurkka on monesti se monelle, tai yleensä se heikko tai vaikein kohta. Ja rystynurkkahan on vasurilla eri pahikassa kuin jos on oikea kätinen. Kyllä. Pysyy mukana ainakin tässä. Vähän hätäilyä nuorella innolla. Hienoa nää verkkokäännöt. Harvinaisen helppo viinun. Paras osa-alue, vai? No tykkäsin ainakin verkolla pelaamisesta. Se oli luonnollisesti, olin ehkä siihen jonkun verran lahjakas. Siinä Popovin lyönti epäonnistui täysin. Aksessin oli helppo lyödä alas tuo pallo verkolta. Ja kun ensimmäisessä erässä ollaan puolessa välissä. Mä ihmettelen, että sitä käytetään vieläkin turhan vähän. Ja tossa se toimi. Eli syliin tai sitten tonne vähän ylemmäs kenties sinne olkapäähän. Joo, mailla käden olkapäähän tonne hartiaseudulle. Se on hieno paikka. Sitä pitäisi tässä nyt, annetaan vähän vinkkejä. Ilmanen vinkki. Se on loistava paikka ja itse asiassa ihmetyttää, että sitä jopa aivan absoluuttiset huiput vielä käyttää. Varsinkin kun katsoo nelinpelejä ja siis naisten nelinpelejä. Hyvin vähän käytetään. Onpa hyvin pelattu pallo nuorelta ranskalaiselta. Todella hieno pallo, todella hienoja viivytettyjä lyöntejä. Axelsson oli pikkusen jäljessä koko ajan. Todella hienoja lyöntejä. Miten 18-vuotias voi olla näin hyvä pelaaja? Se on, en ihan ymmärrä sitä, miten se on mahdollista. Moni 18-vuotias on täysin niin kuin... Ei ne pysy mukana tällaisessa temmossa, eikä tekniikka ole näin hiottua ja varmaa ja kovaa kuin mitä. Ei, mutta hän kai on kuitenkin aika,
erityislahjakkuus, jos on ymmärtänyt oikein, niin ei näitä hirveän montaa ole, että hän on kai todella... Kuten isoveljensäkin Toma Junior Popov, joka pelasi eilisessä semifinaalissa. Sen ottelun hän voitti Venäjän Vladimir Malkovia vastaan. Ja toi lyönti on aksessa, niin yksi todella tykkään tuosta. Mä kutsun sitä semmoiseksi rytmiseksi liikkeeksi tuonne round head rystypuolella, mutta hän lyö sen tietenkin kämmenellä ja sieltä semmoinen rytminen hyppy sinne ylös. Ja vähän päälle 190 senttinen, niin hän saa aika hyvän kulman siihen lyöntiin. Krista Popov on huomattavasti lyhyempi, 1,79 m, mutta saa hänkin tuossa kohtaa varsin hyvän kulman tuohon lyöntiin. Kyllä. Hieno leikattu smässi. Sen on kyllä siinä, mutta auttamatta vähän myöhässä polvillaan. Hän on pakko heittäytyä. Ja sinun aikasi, sehän ei ole kuitenkaan niin kauan, tai niin monta vuotta sitten, eli ehkä 90-luku oli sinun. Kyllä, kyllä. Siinä on vahvinta aikaa. Kyllä. Onpa hieno kääntö. Ui, hieno. Pelaa kyllä hienosti Krista. Todella hieno. Tässä niin kuin näkee, että on todella viivytettyjä ja peitettyjä lyöntejä Popovilla. Että jos seuraatte, niin Aksessen on koko ajan pikkusen joutuu varomaan. Hän on todella hyvät viivytetyt lyönnöt. Maan on tyytyminen Euroopan tai EM-hopeaan, mikä tietysti sekin on hieno saavutus. Ja tossa sama juttu sama taas. Juttu. Ihan sama juttu. Ja tota pitäis kaikkien harjoitella todella paljon. Toi vaatii paljon voimaa, nopeutta. Ja tota pitäis harjoitella todella paljon. Toi on ihan... Ja näin on toinen erä alkamassa. Ensimmäinen siis Viktor Axelsenille lukemin 21-16. Tässä lähtee toinen erä käyntiin kovalla temmolla taas. Mitäs tuosta sanot yleurheilun asiassa? Kun Popo lyö, niin Axelsen todella joutuu, hän ei tiedä ihan tarkkaan mihin pallo tulee. Joo, mä en itse asiassa tiedä. Varmaan aika oletan, että moni on pelannut Popovia vastaan. Mä en itse asiassa tiedä ihan tarkkaan, miten on mennyt. Että ei varmaan ainakaan helpolla pääsisi, että kyllä sen verran hyvä on. Mutta juuri tulleen tiedon mukaan, niin EM-kisoja nähdään Suomen kamaralla myös ensi vuonna. Aha. EM-kisa, jossa Suomen Nella Nyqvist puolustaa mestaruutta, Euroopan mestaruutta voitettuaan viime vuonna EM-kultaa. Joo. Ja sitten vielä hyvin poikkeuksellisen paha moka tossa, että hienon helppo. Joo, aika. 2-3. Mut ei siinä vielä mitään. Huhti. Nopea reaktio tuossa. Todella hienosti ennakoi Axelsen tuon. Eleetän rysti. On menossa leveäksi, mutta ehkä ei. Oi! Nätti! Se oli hyvä, hienoa, että Popo sai sen loppuun, koska tuossa pumpattiin kyllä, olisi pumpattu miehestä.
harmittava virhe tuossa, oli paikka pistää lisää pökköä tuossa, se olisi voinut yllättää Aksessenin tuossa. Mutta aika hyvä, että hän sai mailan edes siihen palloon, koska Aksessen... Tuollainen uhominen ja tämmöinen, sitä ei mun aikana tehty ollenkaan niin paljon kuin tänä päivänä. Hieno smassi, hieno hyppysmassi. Ensimmäinen ei kuole, mutta toinen kuolee. Kyllä. Ensin eka on suora ja toinen on ristilyönti. Aika hyvin päässyt nyt niin kuin vähän takaisin tähän. Ja siellä taas. Hieno tommonen kääntöhyppy tonne ja ristiin. Massi, toi oli todella hieno kans. Aksessenillahan on noin tuolta takaa. On todella vaarallinen. Ne tulee niin korkealta, ne kulmat on niin pahoja, että sieltä tulee niin monta eri vaihtoehtoa, että niitä on kyllä todella vaikea saada. Tuohan Popovin smashiin tämä ottelu päättyy. Pelaajat kiittävät tuomareita. Se oli siinä. Aksessen voittaa 21-16, 21-12 ja samalla Tanska siirtyy 1-0.